Mitkä asiat tekee sinut onnelliseksi? Ehkä rakkaus, ystävät, ruoka tai ehkä koirat. Nämä asiat tekee minut onnelliseksi. Siksi perustan ensi kesäksi koirakahvila Rovaniemelle. Sinne kaikki koirat on tervetulleita. Koirien avulla saadaan kahvittelukaveri, lenkkiseuraa ja ystäviä. Kaikki yhdellä iskulla. Myös intohimo saa minut onnelliseksi. Intohimo leipomiseen. Leivon kakkuja ja muita leivonnaisia tilauksesta ympäri vuoden. Äidit, pomot, oikeastaan kuka vain, kuka ei kerkeä järjestää juhlia. Hätä ei ole tämän näköinen. Nimittäin voin leipoa kaikki herkut juhliin tai kokouksiin, voin toimittaa ne perille ja voin tulla ne tarjoilemaan. Eli toisin sanoen, pitopalveluhommat on hanskassa. Ja mikä tärkeintä, kaikki on tehty itse, intohimolla ja rakkaudella. Tämä on magiaa.